Ari, Sami, Arto, Petri, August, Jani. 15 sekuntia lähtö lähettäjällä. Näin lähtee tällä finaalikäyntiin Kuninkaan paikalla. 12 autoa, 12 päivän nopeita, joten vie Ari toiseksi. Arto nyt kiilaa kolmanneksi. Kuka sieltä neljäntenä tuleekin? Sillan alla auto. Aikaa 45 minuuttia poimia. Näin Jose ja Ari sinne valmistautuu tuonne pääsuoran aloittavaan ovaalimutkaan. Jose ensimmäisenä, Ari toisena. Viime vuoden Suomen mestari Ari Heinonen kakkospaikalla. On se hurjaa meno, on se hurjaa. Kyllä taitoa löytyy. Jose 1, Ari 2, Ari velipoika Arto 3. Ja auto numero 3 tuossa 4. Tomi Salonen. Löydän tuon auton numero tuolta sijoituksella 5 oleva. Se on tällä hetkellä Petri Mylläri. Tiukassa nipussa vielä mennään. Ja miksi ei 12 nopeinta tältä päivältä radalla. Jatketaan. Finaali on pitkä 45 minuuttia, joka nyt ajettu 3 minuuttia, 42 minuuttia jäljellä. Näin siellä Ari hieman kärsii tuonne tuplahyppyihin. Järjestys tällä hetkellä Jose, Arto ja Ari. Joselle kierrosaika tuolta 41,2. Artolle 3,9, Arille 4,5. Pakka menee hieman sekaisin. Järjestys Tuokrein, Arto, Ari, Augusti, Tomi, Petri Mylläri, Tarke tuo Simo, Jose ensiksi, Arto sitten Ari. Veljekset kun ilmeisesti siinä taistelevat tuossa kakkospaikassa. Molemmilla menohaluja on. Arilla ehkä tällä hetkellä hieman enemmän. Hienostihan tuo homma hoituu. Noin pääsee Ari sieltä kuittamaan pelipoikansa Arton. Saadaan päivitys tuohon eroon. Paljonko tuo viime vuoden Suomen mestari Ari Heinonen on tuota Josea perässä. Lähtölinjalle juuri nyt. Ero tällä hetkellä 2,5 sekuntia. 1 ja 2 ero. TC tällä hetkellä näin. Kiitos Jani. Tuplahypys sieltä, Jose tulee näin. Ykkösauto. Ja Ari perässä. Ja Jose tekee siellä voltit. Ari siirtyy ykköseksi. Ari Heinonen johtaa. Jose 2. Ja Hovi valmistautuu siihen, että sieltä Ari tulee pian ohi. Näin Hovi antaa tilaa. Hyvä. Kiitoksia Jani. Ja Jose sieltä tulee Jani perään taas nytten. Näin antaa hienosti Roostosluokan talvisarjan mestarin tuolle Joselle tilaa. Arto tulee sieltä sitten Janin perään. Näin. Hyvä, kiitoksia. Tuplahypyistä 1 ja 2. Tiukkaa vääntöä. Kuka siellä menee? Kuka sieltä pidemmän korren tuo? Täältä tulee 1 ja 2 tankille. Järjestykset. Ensin Ari sitten. Ja Arilla näyttää olevan nopeampi tankkaus. Auto numero 2 lähtee täältä ensimmäisen ja sitten tulee Jose perässä. Näin mennään. Ajettu on 8 minuuttia. Ari, Jose, Arto olisi järjestys. Katsotaan kun tilanne päivittyy tältä kierrokselta. On tää jännä. On tää jännä. Lajiyhteyshenkilön Tuomaa Lintolasi joutuu siihen juoksupuuhiin. Nottomiehille hieman herätystä. Järjestys päivittyy. Heinosen Ari tulee tuonne auton numero 11 perään tällä hetkellä.
Autot numerot 7 ja 9 ja 11 valmistautuu kierroksella ohitukseen. Hyvä näin, kiitoksia. Siinä menee 1 ja 2 peräkanaa. Hieman annetaan toiselle pusu ja siellä tulee kemmärys nyt Joselle. Ja Hovi antaa siis tietenkin tilaa Joselle. Ei anteeksi, se onkin Ari, joka on mitta. Katsotaan tarkemmin. Ero 5,1 sekuntia. Jose sillan alle ja auto numero 12 valmistautu Timo. Siinä meneekin sillan päälle. Mappauteen Suomen mestari tältä vuodelta. Timo Ahonen sieltä sinivalkoisella autolla taakkaa sen takakaarteeseen. Ykkösauto perässään. Timo herrasmiehenä tietää tämän touhun näin. Hienosti Timo antaa tilaa. Ja Ari ehkä hieman on tuota Josea saanut kiinittyä. Seurataan tuo ero. Järjestys Kuoprein, Heinonen Mylläri, Salonen 5, Poutiainen 6, Ahonen 7, Tarkoitus 8, Valtonen 9, Hovi 10, Lintula 19 ja Asia 10. Arto sinne yhdellä tankkaa sekuntia, auto sieltä saa Ari näin hienosti tilaa. Hovi Jani tulee sitten tuolla. Hovi Jani tulee auto numero 3 perässä, eli Salonen vie ja Hovi tulee perässä. Ei siinä mitään, selvää silmanajoa siitä. Nyt ajaa kaverukset 1 ja 2 lähtee tuonne pääsuoran aloittavaan ovaaliin. 1 ja 2 pääsuoralle juuri nyt. 21 minuuttia ajettu. Kuoprein, Heinonen järjestys. 4. Mylläri, 5. Salonen, 6. Poutiainen, 7. Ahoniemi, Hovi on 8. Hovilla Ahoniemeen tällä hetkellä 19 sekuntia, eli Hovilla 7 paikalle 19 sekuntia, Karte tuolla 21 sekuntia, Kuusisella 22 sekuntia nimenomaan tuohon 7 paikkaan. Tuomo Lintulalla 10 sekuntia tuonne paikalle 10. Ahonien Timolla yksi jotakin ongelmia enemmänkin. Onko Timo keskeyttänyt peräti antaa Timon autoa näin? Ajettu on 25 minuuttia. Yli puolet siis ajettu. Onko siellä johtoauto ja 1 ja 2 tuolla pääsuoraan aloittavassa ovaalissa? Kylläpä on. Auto 1 ja 2 järjestykset näin. Kaverien eroa 0,6 sekuntia. Otetaanpa hieman kavereita tuossa käsittelyyn. Menevät sillan alle ihan perään. Näin Ari ja Jose sinne menevät sillan päälle, takaosalle rataa takakaarteeseen, ensin Jose, sitten Ari tulee tuossa jääneenä, eli siellä menee tähän sillan alle menee nyt sijoitus 3, sijoitus 1 ja sijoitus 2. Sillan päälle 3, 1. Josehan sieltä kurvaa välitankille. Ari siirtyy kärkeen näin. Arille 47 kierrosta, edellisellä kierroksella 36 ja 4. Aika muista pauketta. 36 ja 4 tuolle Arille kierrosaika. Tuolla Tuomas 10, Hovi Jani 11. Onko se Hovi ollut keskeyttänyt? 33 sekuntia ajettu. Johtava auto, eli Jose tulee tänne pääsuoralle juuri nyt. Katsotaan paljon päälle. Jose, Ari toisena, Ari sillan päälle juuri nyt. Petri Mylläri 3. Petri ja Arto 4. olevan ero 3,4 sekuntia. Talosella Arto matkaa 20 sekuntia. Salonen 5. Poutiainen 6. 53 kierrosta. 40 sekuntia tuonne, 17 sekuntia tuonne putospaikalle Augustilla. Matia tulee 7. 53 kierrosta ajettuna. Lintula 8, Valtonen 9. Lintulalle ja
Palataan tän sisään. Arihin on nyt matkaa. Ari tulee nyt pääsuoralle. Eroa tällä hetkellä 6,3 sekuntia. Autot. Meillä on ongelmia. Järjestys muuttunut. Jose, Ari, Petri Mylläri 3. Salonen 4. Kousiaisen Aukun 5. Arton sijoitus. Siellä on tippuun nyt Artolla teknisiä ongelmia. Näin käy velipoika Arikin välitankkauksessa. Kuuliaisena RT-autoille ja tietää kuka sieltä varmasti tulee. Hienosti Heikki vetää yhdellä hyppyllä tuo tuplahypys menemään. Näyttää Joselle mallia, että näin Jose, ei niin kuin mä. Elikkä Heikki Valtonen sinne pääsuoraan aloittavaan omaaliin, johtoauto perässään. Nyt Heikillä on maukas kohta näyttää, että Jose katoppa tässä. Näin sillan alle Valtonen. Valtonen antaa Joselle hienosti tilaa siinä, mutta 2 sekuntia. Ykkösenä oleva Jose Kuokreeni sillan alle nyt. Ja Ari kaartaa nyt. Todella tiukaksi menee. Johtoauto ja 2. oleva Jose Ari Heinonen sinne takaosalle rataa. Jose kääntyy sinne nyt. Nyt kääntyy Ari. Tuplahyppyihin 1 ja 2 tulee. Ajoaikaa jäljellä. Minuutti 20. Paina Ari, saadaan tässä sieltä hyvän jännittävä vielä tästä lopusta. Jose linjan yli nyt. Ari linja yli nyt. 3. Mylläri, 4. Salonen, 5. Kousiainen, 6. Heikki Valtonen 7. Tarte tuo 8, Lintula Tuomas 9, Hovi 10. Katsotaan nyt minuutti jäljellä ja edellinen 2,5 sekuntia 1 ja 2 ero on. Johtoauto tuonne pääsuoran aloittamaan ovaaliin. Tämä Neomäri, sillä vasteella varustettu auto siellä pääsuoran aloittamaan ovaaliin. Jose Kuokrein. Ari kaartaa sinne autolla numero 2. Näin eroa tällä hetkellä 3,7. Liittyykö poikien vauhti? Katsotaan edellisellä kierrokselta. Ari ajoi 1,2 sekuntia hitaavan kierrosajan. Ja takaskaarteessa olevat autot varoo sitä mukaan sieltä 1 ja 2 tulee. Siinä Jose ohittaa juuri Matiaksen Rislin auton numero 10. Mitä tulee Ari vielä perässä. Ruvetaan tulemaan maaliin. Tullaan maaliin näin. Jose Kuokrein tulee maaliin. Ari Heinonen toisena 2,1 sekuntia. Perässä 3. odotamme. Ja niin kuin tuotavaa onkin, hyvä Jose. Joselle aplodia. Tiukan vastuksen tähän finaaliin antoi kyllä Ari. Mikä on auto? Oma. Mistä nyt vähän mainostaa? Kakkonen.